Eka Eures-työpaikka. Gabriel on 22-vuotias portugalilainen työnhakija. Hänellä on tutkinto ja hiukan työkokemusta, ja hän haluaisi työskennellä jossain toisessa Euroopan unionin maassa. Ingrid pyörittää Ruotsissa PK-yritystä. Hän etsii sopivia hakijoita yrityksessään avoinna olevaan työpaikkaan. Eikö Gabrielin ja Ingridin kannattaisi tavata? Aivan, ja Eka Eures-työpaikka-hankkeen ansiosta he voivat niin tehdä. Eka Eures-työpaikka on Euroopan komission perustama kohdennettu ammatillisen liikkuvuuden hanke. Sen tavoitteena on auttaa 18-30-vuotiaita nuoria heidän pätevyydestään, taidoistaan tai kokemuksestaan riippumatta löytämään avoimia työpaikkoja ja työtä ulkomailta. Se auttaa myös työnantajia saamaan yhteyden työntekijöihin, joita he eivät ehkä löytäisi paikallisella, alueellisella tai kansallisella tasolla. Gabriel tutki internettiä ja löytää sattumalta Eka Eures-työpaikka-hankkeen. Hän saa selville, että hankkeessa mukana oleva työvoimatoimisto voi antaa hänelle käytännön tukea ja ehkä myös taloudellista tukea työpaikan löytämisessä. Ingrid yrittää kovasti löytää sopivaa hakijaa omasta maastaan. Hän on päättänyt ottaa yhteyttä Eka Eures-työpaikka-työnvälityspalveluun ja käyttää hanketta voidakseen tutustua suurempaan määrään lahjakkaita työntekijöitä. Eka Eures-työpaikka-hanke tukee työnhakijoita, työpaikan vaihtajia ja työnantajia monin tavoin. Se muun muassa auttaa löytämään työnhakijoiden profiileihin sopivia avoimia työpaikkoja yrityksistä, jotka toimivat muissa jäsenvaltioissa. Se myös tarjoaa käytännön tietoa ja opastusta molemmille osapuolille. Työllistymisen pitää kestää vähintään 6 kuukautta ja olla kansallisen työvoimalainsäädännön mukaista. Gabriel on rekisteröinyt CV:nsä ja Ingrid avoimen työpaikkansa Eka Eures-työpaikka-hankkeen työnvälitysverkostoon. Verkosto on valinnut Gabrielin videohaastattelun Ingridin kanssa. Haastattelu sujuu hyvin ja Ingrid tarjoaa työpaikkaa Gabrielille. Hänen on määrä aloittaa muutaman viikon kuluttua. Kun hänet on palkattu, Eka Eures-työpaikka-hanke voi tarjota taloudellista tukea esimerkiksi matka- ja oleskelukulujen kattamiseen. Ingrid puolestaan on hakenut rahoitustukea voidakseen soveltaa työntekijöiden integroimisohjelmaa, eli tukipakettia, johon sisältyy koulutusta ja ohjausta. Tavoitteena on tehdä niin Gabrielin kuin hänen oman yrityksensäkin siirtymävaiheesta mahdollisimman sujuva. Ingrid saa myönteisen päätöksen hakemukseensa. Edut ovat siis ilmeiset. Edistämällä ammatillista liikkuvuutta, Eka Eures-työpaikka-hanke hyödyttää nuoria, jotka haluavat päästä työuran alkuun tai vaihtaa ammatillista suuntautumistaan toisessa maassa. Se hyödyttää myös työnantajia, jotka haluavat saada käyttöönsä suuremman joukon lahjakkaita työntekijöitä, jotka voivat tehdä yrityksistä innovatiivisempia ja kilpailukykyisempiä. Eka Eures-työpaikka helpottaa työhönottoa ja työskentelyä Euroopassa.